Nora Rinnevani. Kuolematon yö. Kausi 1, jakso 21. Nora Rinnevani, Aki ja Camilla tulivat kauheessa kännissä hotellihuoneeseen. Kello 23.28. Joku hiiviskeli huoneessa. Yöllä Camilla huomasi sängyllä olleen kirjeen, jossa luki, oliko ihanat yöunet pedon vieressä, te rakas. Camilla huutaa, Aki! Noel lähetti kirjeen. Auta! Aki katsoo kirjettä ja hän sanoo, ei helvetti. Camilla heitti äkkiä lapun roskiin ja alkoi nukkumaan Akin kanssa uudelleen. Aamulla Aki ja Camilla näkivät Noelin aamiaispöydässä. Mä käyn jututtamassa Noelia. Camilla sanoo, hän kävelee Noelin viereen ja ottaa tämän hartioista kii ja sanoo, oliko ihanat yö unet, rakas. Noel vastaa, ai mitäs sä täällä, kuule mitä ite sun pitäis olla vankilassa. Camilla huutaa, Linda ja Mikin mielestä olin syytön, joten ajattelin tulla tänne meidän rentoutumishotelliin. Noel vastaa, sä jätät mut ja Akin rauhaan. Mä en halua sulta enää mitään rakkauskirjeitä. Camilla kuiskaa Noelin korvaan. Hotellin altaalla Aki ja Camilla ovat kumppalasien kanssa poreammeessa. Camilla sanoo, mulla tuli jotenkin huono olo, joten meen huoneeseen. Aki vastaa, okei, mut jos olo paranee, niin tuu ihmees takaisin odotteleen. Camilla menee vaihtamaan uimapukua normaaliin vaatteisiin ja näkee aulassa Noelin. Hän kävelee tämän ohi ja Noel huutaa Camillan takaa. Teit ison virheen, kun jätit mut. Ja sä teit ison virheen, kun petit mua. Camilla vastaa ja lähtee juoksemaan huoneeseen. Yhtäkkiä hän kaatui ja pyörtyi. Noel vei hänet huoneeseensa ja sitoi sänkyyn kiinni ja kaatoi tämän päälle vettä. Heräsitpäs. Mikäs tuli? Pitääks mun aina pelastaa sut? Noel sanoo. Jätä mut rauhaan ja päästä. Camilla huutaa. Miten ihmeessä sun vatsa on pyöristynyt? Noel ihmettelee. Ei jumalauta, Camilla huutaa. Mä saatan olla raskaana. Tämä jatkaa. No, eihän se haittaa. Voidaan nyt leikkiä tämmöstä perheleikkiä. Haen sulle jotain purtavaa. Noe vastaa. Päästä mut, Camilla sanoo. Kuule, en mä taida päästää sua menemään. Ei Aki oo sua ansainnut. Jatkuu tänään. Se Mustavaara, voi ei, Camilla. Nora Rinne, miukumauku, se Mustavaara, jep. Salatut elämät, Van ja
21 muuta tykkäävät. Norarinne Vani. Voittaja on Camilla.